No niin, tervetuloa kaikki tänne Kauperi-kierroksen finaaliotteluun. Tänään meillä on hyvä jengi kasas. Nyt ollaan saatu yksi lisämies tähän mukaan näiltä niin kuin viime kierroksilta. Että viimeksi ollaan pelattu vaan Tomin kanssa kahdestaan. Täällä me ollaan tänä vuonna niin kuin kotikentällä valitettavasti. Valitettavasti syystä ei päästy minnekään muualle pelaamaan, mutta täällä on kelihölliä ja lähdetään tehdä hieno kierros tästäkin ottelusta. Joo, tähän kuitenkin kausi 2023 huipentuu tähän päivään, niin ei muuta kuin upeata kierrosta tulvassa, eikö niin? Semiä ja Semi. Yes, Semi. Perus oikein. Noniin. Aivan päin vittua. Älä mene veteen. Vittu, älä mene veteen. Ei mene veteen. Se on aika hyvä. Ja Viki avaa korijuureen. Vittu mikä äijä. Vittu mikä homo. Mitä? Ekan valin jälkeen tilannepäivitys. Tässä Tomi heitti +1, itse heitti paari ja Viktor heitti -1. Eli shottia. Kyllä. No niin, Samuel Saari, finaalikierros. Minkälaisia tavoitteita tänään? Niin lähdetään oikein hyvällä fiiliksellä tämän päivän niin otteluun. Että tänään on tosiaan kilpailu haastavampi kuin ollut viime kierroksilla. Et nyt meitä on 3 2 sijasta, niinku, ja meillä on niinku kova tekijä mukana tässä kohtaa. Mutta se ei ei luovuta vielä tässä kohtaa. Lähdetään taistelemaan ykkössijasta, että mitä vaan voi käydä vielä. Onko jotain mahdollisia haasteita odotettavissa? Siis haasteita on se, että vittu mä oon ollut täällä ihan liikaa täällä mettässä nyt viime aikoina. Niin vittu alkaa viikossa tekee tiukkaa dokaa 4 kertaa melkein viikon sisään. No niin, kiitos Samuel. Kiitos. Ja Viktor Asklöf, minkälaisia odotuksia finaalikierrokselle? Oikein mukava päästä taas äijäkaan tänne mettään heittämään vähän varsinkin finaalia. Viime vuonna en päässyt, kun oli Amerikassa, mutta tänä vuonna päästään finaaliin, joten hyvin mietteillä ja hyvää kisaa tulossa. Onko jotain mahdollisia haasteita odotettavissa? Vähän on kyllä ikävä tuuli, että vähän pitää leikkiä kiekkojen kaa, mutta yritetään väistää puita, niin eiköhän me siitä saada ihan hyvä tulos. Yes, kiitos Viktor. Kiitos. No niin Tomi, millä tavoitteella lähdetään kisaamaan? Ihan varmaan realistinen tavoite on se M-pronssimitali ottaa niinku viimekin vuonna, mutta kyllä niinku silleen kuitenkin kilpailuhenkinen ihminen, että kyllä niinku vähintään sinne hopeeseen pitäisi pyrkiä tänään. Et se on sitten lähinnä Samppaa vastaan se kisa tänään. No niin. No entä mitä haasteita sä näet tälle sun tavoitteelle? No itse asiassa sama mitä Samuel tuossa mainitsikin, että ollaan kuitenkin tähän viikon sisään, onko tää nyt kolmas kierros, että saa nähdä, että miten toi maksa kestää tänään. Ja sit kun tietenkin toi yksi homoseksuaali, joka oikeesti osaa heittää täällä, niin kulta voi olla kaukana, mutta näistä asetelmista lähdetään liikkeelle. Kiitos Tomi. Kiitos. No niin, tilannepäivitys. Tällä hetkellä tilanne on -1, +1 ja +2. Mä olin aina, joka otti shottia tuolta viime väylältä, että ei maha mitään. Joo, tässä lähdetään väylä 4, eikö niin? Ja 82 metriä, par 3. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Viktor äsken aloittaa. Yes. Avausheitot! Oho! Aika miehe. No vittu heittää kyllä hyvin. Mä heitän 2 heitolla itse tonne. Jääkö puuhun? No joo. Jäi vähän väärälle puolelle. Ei mennyt läpi. Menitkö läpi? No, vähän pidemmälle. No niin Tomi, mitäs toi äskeinen väylä meni? Vähän mietteitä. No tosiaan toi väylä 4, että se ei oo kauhean pitkä, että mitä toi on 60 metriä ja +2 siihen, että voisi sanoa, että meni vähän persiille ja kun joutuu 3 kertaa puttaamaan, niin ei kyllä niinku millään ei voi olla tyytyväinen tulokseen, että Joo, kyllä mä ymmärrän, näitä sattuu kaikille. kärsitään Et oo siitä ainoa. vähän, että on vähän työmaata tehtävistä. Että Tällä kertaa mä en pelkää tuota shottien ottamista niin paljon, että mä en tiedä voiko se vaikuttaa mun pelaamiseen, että mulla ei ole alitajuntaisesti semmoista pakkoa heittää hyvin, mutta tänään juoma on hyvää, niin ei haittaa ollenkaan juoda vähän enemmän. noniin, puolenvaari väylä 5, 111 metriä. Meikaan ekaa kertaa elämässäni 2 heitolla putilla. Nyt on historiallinen hetki lähellä, ja tää menee sisään mun elämän ensimmäinen paari tälle väylälle. Vittu! Paskalaji! Tomi, nyt vittu keskity ja teet se! Saatana! Hyvä! Vittu! Alkoi just tuulee. Väylä 6 avausheittoja. Ihan ok. Ihan hyvä siihen niin. Kyllä tuolta lähestyä pystyy.
tää vittua. Vittu mikä äijä, ihan oikein. Toi puttaa pirkontu. Vähän vajaa. No Victorin pitää oikeastaan, koska Victorin pahari on silleen paskaa ei. Älkää nyt yhtään naurako, kyllä tuolta lähestyy. No mietteitä avausheitosta. Olen heittänyt huonommin. Niin, ensimmäinen kaljatauko. Tässä kohtaa tilanteet on -3. -3, itellä on +4 ja Tomilla. +7. Itse otin viime väylältä +1, eli shoti. Mä otin Menee sieltä alas. -1, eli shoti. Pitkästä aikaa paari, eli ei shottia. Niitä on otettu ihan tarpeeksi tässä kohtaa kisaa valitettavasti. Tässä kohtaa on ollut hyvä kilpailu vielä, jotenkin vielä hengissä. No tää yksi kaveri on jo vähän mennyt tonne eteen, mutta ei se haittaa. Seuraavat Bundeväylä, sitä ei välttämättä tänne YouTube-puolelle saa kuvata, koska YouTubella on omat säännöt. Kyllä. Sinne ei välttämättä semmoista, ja kukaan meistä ei osaa editoida sitä videoa silleen, että se osaisi sensuroida ne perseet siitä. Mutta jotkut ehkä on katsonut mun My Storista ja siellä se sitten näkyy niin kuin kaikessa kauneudessaan. Joo, voitte kuvitella jokaisen paljaan perseen sitten tuohon seuraavalle väylälle ihan itse. Jep. Mutta ei mitään. Jatketaan tästä näin väylä 8, par 3. Yes. Siis meillähän on sääntö, että pelkästään kaljatauolla saa kusta. Mutta itehän en kuse, koska mulla on niin kuin ihan saatanan iso rakko. Että se on niinku alfa, ei tarvii käydä pissalla. Toisin kuin tämmöiset pikkupojat, ketä pissattaa saatana joka väylällä. Mun tarvii pissata, koska mä en oo alfa. Toisin kuin Samppa. Okay. Vittu tota jätkää ihan oikeasti. Niin noloa. Oi, ihan samaan paikkaan. Melkein. Se menee aivan vähän eri Ensimmäiseen! Mitä vittua? Ensimmäinen heitto sieltä 5 metriä eteenpäin. Ja tästä vittu alarautaan! Jumalauta! Vittu mä olisin alasti, jos olisi mennyt sisään. Mitä helvettiä! Niin, tilanne päivitys tässä kohtaa. Tilanne on tällä hetkellä -3. 5 ja +8. +8. Joo. Ai. Ja tosiaan niinku, se oli ehkä elämäni paras heitto tuolla äskeisellä väylällä, että pelastin paarin itselleni sillä, että pysytään vielä kisassa kuitenkin jotenkin mukana. Viktor Raaskos heittänyt hole-in-onein tällä väylällä. Ja pitkäks menee, mutta Jätkä käynyt salilla. Samppa! Ei ollut kaukana. Lähellä oli. Mutta ei Tää osui tarpeeksi. ensimmäiseen puuhun todennäköisesti. Mä koolaan. Tää osuu tohon ruskeeseen puuhun. Siihen se hyvin meni. Väärä puu, mutta osu puuhun kuitenkin. No niin, me otettiin molemmat Vikin kanssa Pirkko edellisellä väylällä. On herkku. Tää on vitu hyvä. Tää on herkku. Tomi, otti pari. miltäs tuntuu? Jäit vähän yksin. No, Vähän mietteitä ylipäätään kierroksesta. no siis paari on mulle, mä heitin siis äskeisellä paarin, mutta siis se on mulle hyvä tulos, mutta kun toi kilpakumppani, kenen kanssa hopeasta kisataan, niin ottaa Pirkon, niin ei voi olla tyytyväinen, Mutta siis eihän sillä ole mitään väliä, koska kohta meille tulee käyttöön kompensaatioshotit. Ja se on, jos mä heitän paarin, niin mä voisin juoda sen -1 tuolla ihan miten sattuu. Et se on nyt väylä 11 ja väylä 12 saa alkaa ottaa Eli kompensaatiosotteja. seuraavan välin jälkeen saa alkaa ottaa Ja kompensaatio. kompensaatiosotti, jos joku ei vielä tiedä, niin -1 omaan tulokseen. Ja niitä saa ottaa maksimissaan 1 per väylä. 1 per väylä, joo. Kyllä tästä vielä tiukka kisa saadaan, ehkä. Mahtavaa. Kiitos jätkät. Noin, eli äsken vähän voivoteltiin, mutta nyt oli hyvä. Meikä heitti paari, Samppaatte +1, että tilanne palautuu 8-5 ja seuraava väylä tosiaan alkaa ne äsken mainitsemat kompensaatiosotit, että mun mielestä tästä vielä saadaan tiukka kisa hopeasijoituksen, eiks niin Samppa? No tää vaan vituttaa, koska tää tarkoittaa, että en mä oon niinku häviämästä, mä johan 3. Et niinku, mä tiedän, että mä en heitä paljon huonommin kuin Tomi, että mä voin vaan juoda Tomi aina kiinni. Niin, ja sit kun mä joudun juomaan kuitenkin Samppaa kiinni, niin todennäköisesti tässä käy silleen. Tää Tomi tarkoittaa sitä, kun sä pakotat mut niinku juomaan. Ei todennäköisesti me molemmat, kun ollaan siinä väylä 18-19, jos ei olla sammuttu metsään, niin ihme on. No on vituttaa, kun heität näin huono. Alkoholismi on oikea tapa eteenpäin. No niin, tässä kohtaa on väylä 12 seuraava väylä ja Kaljatauko. kaljatauko. Ja
Että varmaan tilanne päätyi sen verran tässä kohtaa, että mulla itsellä on +5. Mulla +8 ja -4. vittu mikä runkkari. Mutta nyt lähtee kilpailu mielenkiintoiseksi, se on väylä 12. Nyt alkaa ne kauan mainitut kompensaatiosotit, että tulos paranee ja olotila heikkenee. Todennäköisesti se on se, millä lähdetään nyt tästä eteenpäin. Viktor läikyttelee poronkusta. Valmistellaan mun kaljataukoa. Joo, mutta ei mitään. Seuraavat Hei, kuvataan heti. sentään hänellä on kaljaa. Joo, tässä Hän on tosi mies. Hän on... kesän hittituote, ei voi syyttää liikaa. Ei, kun ei, ananas Mä sanon nyt tähän kohtaan sen. Ananas! Mutta nyt mä voin tähän kohtaan sanoa tuomarina. Hän on voittanut pelin ja pelin ulkopuolella. Nimittäin hänellä on ainoa, kenen on kaljatauon aikana kaljaa. Mut hei, hyvillä fiiliksillä eteenpäin. Kiva olla äijän kanssa metästää. on. Hauska on. Yes. Kiitos. Kiitos. Ja tosiaan olutta ja sen nopeasti alas juomista. Niin siis... Nähdään taas pissapojat. On poikia vielä, ei oo miesten rakot, sillä itse olen juonut taas yhtä paljon kuin he aika lailla. Mutta ei kuseta. Mutta hyvän makuista. Okei, no niin, mikä siellä on kädessä? Mikä siellä oli kädessä? Olut. Siis siellähän oli siideri. On se... Happy Joe. Juotiin jo olutta toisin kuin te. Hän joi olutta, he eivät. Peli. Ei, katsojat kommentoikaa. Ananas Longer on kuitenkin niin hittijuoma tälle vuodelle, voiko sitä niinku syyttää, jos sitä juo? Mun mielestä ei. Näin Ananas on. Longer on kuitenkin tämän vuoden hittituote. Ja tähän kohtaan vielä. Emme ole Hartwallin sponsoreita. Emme saaneet. Meitä voi sponsoroida. Sponsoroida voi. Ja sanotaan tähän väliin vielä. Lapset, juokaa vastuullisesti. No niin, tässä kohtaa peli on. Mun pitää ottaa yksi kompensaatio-shotti, että mä pysyn pelissä mukana. Tommikin taitaa ottaa, että se on -1. Joo, mä etin tosiaan paarin heitin ja kompensaatio sotilas on -1, niin mä menen +7. No niin. Ja meitsi ottaa shotin, koska heitin Pirkon. Vitun runkkari. Kama jätkät. Tilannepäivitys, eli 5 +5 siis, +7 ja vittu -5. Tässä on mitään järkeä, vittu tää yksi jätkä niinku. Ei kyllä me heitään. Noniin, ja sitten avausheitot. Oi! Samppa, ootko kaatanut shotit maahan vai miksi sä heität korjalle? Kattokaa pojat! Kattokaa minne vittu mä heitän! Vitunmoiset paineet, kun nämä kaksi homoseksuaalia heittää korjalle. Mutta jos niin heitän mäkin, niin ei sit kauheat paineet tuu. Tässä kohtaa pyydämme anteeksi katsojille kielenkäytöstä. Tää on ihan sanoin kuvailematonta, miten nämä pystyy puhumaan tälleen. Pari! 10 sekuntia. No niin, ite heitin paari, mutta on kompensaatio, että tulee -1, elikkä... Itse heitin +1, mutta otan kompensaatioon tulee paari. Eli tilanne on 7-4. 7-4. 7-4. -5. -5. Itse heitin avausheiton tohon. Eli tää on aika varma paari. Ja sitten Samppa, miten sulla meni? Mulla meni aika huonosti, että mulla on tuolla 3 heitto tuolla, että... Vittu on kyllä huonosti heittänyt, tois lähdetään nyt heittää +1 tosta. Et ei vittu oo hyvä juttu. Ja sitten meidän mestari. Viimeiset live-kommentit, tulkaas tänne pojat ja tytöt, mitä ite katsotte tätä. Voi olla myös non-binary. Ja hei, nyt on oikeesti live-reaktio. En ole ikinä heittänyt tätä väylää näin hyvin. Tämä on vaikea väylä ja siinä on ensimmäinen heitto. Voiko mennä lähemmäksi korjaa? Itse olisin laittanut sisään, mutta he ovat juoneet alkoholia, niin tämä ymmärretään ja hyväksytään. Vittu. Siis mikähän kävi äsken kuset. Tässä ollaan kaljaväylällä. Alfat käy tässä niinku kusiväylällä. Mutta nyt taas mietitään, että kaljaväylä, niin kenellä on kalja? Tässä on inkivääri olut. Siinä on olut Juuri nimessä, näin. joten Heillä eivät ole oluita. Itse otan, katso täältä. Siellä on Naku. NNS Longer olisi hyväksytty, Naku on jo niinku melkein sakkaa. Tää tulee vitun miehekäs vittu Mango Lonkero. Tän jälkeen mä en voi niinku edes sanoa, että mä oon heteroseksuaali. Tää on niin vitun homojuoma. He tykkäävät pojista, mutta se on myöskin ok. Mutta tää vaan muistaa. No niin, äskeinen väylä meni ainakin henkilökohtaisesti ihan vituille, että heitin +2.
Tomi heitti. Mä heitin paariin, se oli iso onnistuminen. Ja Victor heitti miinus ykkösen. Come Mutta on. Victorilla on myöskin 2 shottia. Itse on jo ottanut 2. Mulla on tässä enää mun kompensaatiosyyt jäljellä. Victorilla on vielä 2 jäljellä, koska kävi kusella ennen kusiväylää. Ja tää on mun kompensaatiosotti ja näitten kompensaatiosottien jälkeen tilanne mulla +6, Sampalla +4. Eikä laita nää alas. Ja mulla -6. Ja Victorille kaadetaan myös tästä näin. Ensimmäinen shotti. Noniin. Joo, no se on täynnä. Se on täynnä. reilu. Pakko olla täynnä. Ja sitten, onko tää se kusisotti, kun tää on kuitenkin 30 rossasta? Meikä ohi vaan. Ja sitten siitä kusirangaistus. Se on muuten vittu reilu. Jätkä joi sen, eikä vetänyt shottina. Respect. Come on. Näillä jatketaan. Näillä. Tosiaan mä oon -6 avaus. Väylä numero 16. Väylä numero 16. Ai, kun oli ikävä. Helvetti ikävä. Ei maha mitään. Hän menee miettimään juuri mitä tekee. Mites Tomi? Mä oon vaan korijuureen. Vittu et heittää Toipuu, päästä. mä Yritetään lupaan, siltä toipuu. vaan korijuureen. Kaada vähän. Yhtään nähnyt minne se meni. Ikävä. Tomilla oli paras Samppa, avaus. mä otan Tomilla Samppa. oli paras avaus. Alfa! Ei ole alfa, siinä on oikea alfa, joka joi oikeesti bisseväylällä. Tosiaan väliaikakatsausta. Mä otin itse päivän ekan bogin. Ärsyttää vähän se, ei tullut bogifriitä, mut sen takia joutuu ottaa shoti. Noniin. Minä ja Samppa, molemmat +1. +1 ja me otetaan kompensaatiot, koska tää molemmat pakottaa ja killing coli ja se on Kompensaatiosotti alas. kops. Eli tilanne, minä +6, Samppa +4. Ja minä -5. -5. Eli hopeamitallitaistelu jatkuu tiukkana. Se on 1 virhe Sampalta tai 1 virhe muulta, joka se hopeamitali ratkaisee. Kulta on ratkennut ajat sitten, ei maha mitään. Noniin, ja sitten väylä 17 menoksi. Noniin. Nyt on ite heitti paari, Victor heitti +1, Tomi heitti paari. Paari, mutta Otetaan Tomin kompensaatiosotit. Eli mä oon siis nyt -4 2 bogin putken jälkeen. Ai. Shotti. Samppa, mikä sulla on tulos? +3. Sampal +3, meikä +5. Sit se on väylä numero 18, eikö ookin? Kyllä, väylä 18. Jengi heitti meitä päin tonne. Vittu. Avausheitot, lähdetään painaa sieltä. Tehdätte eka, tehdätte paremmin. Harmillinen puuosumasi heti alkuun. Tomi, tuu heittää. Ite painan tonne korin juureen. Miten vitussa se heittää noin hyvin? On hyvä. No, Ja sit se mestari vielä. se on paari. Ja Viki heittää koriin. Ei vittu mitään haju mihin se Noniin. Noni, Nyt menee tiukaksi peli. Peli on, mitä se on? mulla on +5, +3. -4, mut kävin kusella, heitin paarin, joten pitää ottaa kompensaatioshotti. Killing coli. 2 väylää jäljellä. Menee vittu tiukoille. Ei vittu mene, se on +1. Noniin, elikkä me sovittiin Tomin kanssa tässä kohtaa, että Tomi saa ottaa seuraavana niin paljon shotteja kun sä haluat, että se näyttää tiukemmalta. Joo. Onko sitä hyvä mainita tolleen, mutta siis jos mä heitän vaikka 0 ja Tomi heittää +5, niin Tomi saa ottaa vaikka 10 shottia, niin se näyttää tiukemmalta. Joo, eli jos nyt tilanne on mulla 6, Sampalla 3. Jos Samppa heittää paarin, mä saan ottaa 2 shottia, että lopputilanne on 1 erolla. Se oli niinku se pointti tässä. Mä hävisin MM-hopean tuolla äskeiseltä väylällä. Mä nostan kädet pystyyn virheen merkiksi. Ja kuitenkin täytyy muistaa tässä kohtaa, että mä oon MM-pronssimitalisti. Videolle. Joo, Noniin. otetaan. Tilannekatsaus, Victor, paljonko heitit? -4, heitin paariin. 1 jäljellä vielä. Ja Victor ottaa kompensaatiosotin, koska vittu miksi ei? Victor Se- on ollut se- jumala tänään. Se ei tule tulokseen, mutta haluan tukea minun kilpailukumppania
Tomia, joten mä otan yhden shotin hänen kanssaan. Joo, onko Sampalla shot? Respect. No otas mä yhden vaan huvin vuoksi. Älä ota. Se ei oo kompensaatio. Samppa ottaa Kampina-kierroshistorian ensimmäinen solidaarisuusshotti. Ei, ole mulki oli kompensaatio. solidaario-shotti. Niin, nyt. Arvostan. Ja sinä vedät Samppa ensin myös. 2 shottia. Ei, mulla on 3, mutta Samppa vetää Niin. eka se Ei, solidaarisuusshotin. sä vedät sen 2 shotti eka ja sit vika me vedetään yhdessä. Toi on totta. Mulla tuli siis, mä heitin +2. Mulla niinku ratkes heikkoon peliin siinä. Verrattaminen shotit naulaan, ettei tuu liian pitkä video. Ei vaan mitään. Pullo loppuu, Tomi. Ja sitten vika shotti, kaikki sitten. yhdessä. Ja sitten. Viimeinen shotti. Killing Colin. Kiitos jätkät, kiitos. Kiitos. Miina kierros, 2023 finaalin viimeiset heitot. Avausheitot. Olla mitään vai mihin meni. Tuolla puussa. Ja sitten kultamitalisti. Varma kultamitalisti. Viimeinen avausheitto. No vittu, jälleen kerran todistaa, minkä takia voittaa kultaa. Ja meidän Jumbo-finaalin tähti. MM-pronssimitalisti. MM-pronssifinaali. Mitalisti! Mitallisti. Tomi Kankkunen! Meni joen yli. Sano mulle. Tulosjärjestyksessä heitetään. Noniin, MM-pronssimitalisti Tomi Kankkunen ja pari. MM hopea, Samuel Saari. Ja MM-kulta! Vittu! Finaalikierros suoritettu! Aivan vittu hyvä fiilis, eikö niin Samuel Saari? Aivan vittu unelma. Ei voi pyytää parempaa finaalikierrosta. Ja loppukommentit kuullaan kohta. No niin, Gambina kierros 2023 ollaan saatu finaaliin. Tomi Kankkunen, mietteet. Pronssimitalisti, olen tyytyväinen omaan suoritukseen. Mätsättiin viime vuoden suoritus. Come on! Joo, itse Samuel Saari, hopea mitä sama kuin viime vuoden suoritus. Erittäin tyytyväinen tähän kohtaan. Sillä Viktor Astöv, kultamitali, Gambina 2023. Come on! Come on! Jai! Ja sit pullokierto. Hopea! Vittu, ota pronssimitalisti ensin. ai vittu. Juo! Oli kaa. Juo sitä vittu äppärää! Kiitos faneille! Kiitos kaikille. Tästä kaudesta kiitos faneille! Come on! Alaikäiset, joka vastuullisesti.